Ruotsalainen Etyj-tarkkailija vapautettiin terveyssyistä. Itä-ukrainalaiset separatistit ovat vapauttaneet siepatun ruotsalaisen Etyj-tarkkailijan terveyssyistä. 7 muuta tarkkailijaa on edelleen vangittuina. Ruotsalaismies tuli ulos separatistien valtaamasta hallintorakennuksesta Slovjanskissa ja nousi Etyjin tunnuksilla varustettuun autoon. Hän ei kommentoinut vapautumistaan paikalla olleille toimittajille mitenkään. Hänellä on diabeteksen lievä muoto, joten päätimme antaa hänen mennä, separatistien tiedottaja sanoi. Hänen mukaansa ruotsalainen on ainoa tarkkailijoista, joka toistaiseksi vapautetaan. Venäjämieliset separatistit sieppasivat perjantaina Slovjanskissa 8 Etyj-tarkkailijaa ja 5 heitä saattanutta ukrainalaista. Ruotsalaismiehen lisäksi ryhmään kuuluu 4 saksalaista sekä tarkkailijat Tanskasta, Puolasta ja Tšekistä. Ryhmä pääsi sunnuntaina tapaamaan toimittajia aseistettujen vartijoiden valvonnassa. Ryhmän jäsenet kertoivat olevansa kunnossa. Separatistijohtaja Vyacheslav Ponomaryov sanoi aikaisemmin, että ryhmä vapautetaan vain vaihdossa, jossa Kiovan vallanpitäjät vapauttavat venäjämielisiä militantteja.